Mun nimi on Emily Laakso ja toimin Voimavarha-hankkeen projektipäällikkönä ja tänään hanketta mun kanssa esittelee meidän projektikoordinaattorit Kaarina Räikkönen ja Moi. Linda Casagrande. Hei kaikille. Tähän alkuun toteen samalla, että tämä tilaisuus tallennetaan ja tämä tulee nähtäville paitsi sinne Teams-tilaisuuden keskusteluun, niin myöskin sitten ensi viikon aikana meidän Voimavarha-hankkeen nettisivuille, ja se on nähtävillä 2 viikon ajan. Tämän tilaisuuden aikana voitte esittää kysymyksiä, kommentteja, huomioita tuonne meidän chat-kenttään, niin tilaisuuden loppupuolella on varattu aikaa muutamille kysymyksille ja keskusteluille, niin voidaan palata niihin sitten siellä tilaisuuden lopulla. Muuten pyydän, että pidätte mikit suljettuna ja kamerat pois päältä, paitsi jos teillä tulee tosiaan, haluatte ottaa puheenvuoroa, niin sitten kättä nostamalla voi tämän tilaisuuden loppupuolella puheenvuoroa pyytää. Mutta lähdetään liikkeelle. Voimavarha perhekeskeinen toimintamalli vammaisen lapsen asumisen tukemisessa hanke on käynnistynyt nyt viime keväänä ja kyseessä on ESR-rahoitteinen 3-vuotinen hanke. Tämän hankkeen tarkoituksena on kehittää nyt tämän uuden vammaispalvelulain mukaisen lapsen asumisen tuen palveluita ja etenkin niitä kotiin vietäviä palveluita, jotta Varsinais-Suomen hyvinvointialueella olisi tarjota riittävät ja oikea-aikaiset palvelut vaativaa hoitoa ja tukea tarvitseville lapsille ja heidän perheilleen. Ja meidän tavoitteena tosiaan on kehittää näitä kotiin vietäviä palveluita, perheiden saamaa palveluohjausta ja luoda ja pilotoida tämmöinen perhekeskeinen toimintamalli. Ja tässä kohtaa annan puheenvuoron Lindalle. Ja jag vill önska alla de svenskspråkiga deltagarna också välkommen till vårt webbinarie kring Voimavarha, en familjecentrerad verksamhetsmodell för att stödja boende för barn med funktionsnedsättning. Och syftet med projektet är ju att utveckla de här stödtjänsterna så att vi har tillräckliga och rätt tidiga tjänster tillgängliga inom vårt välfärdsområde för barn som behöver krävande vård och stöd. Och målet är att utveckla tjänsterna så att de kan ges ditt hem och att servicehandledningen inom välfärdsområdet kan det där vara rätt tidiga. Vi skapar och testar en familjecentrerad verksamhetsmodell här. Och innan vi går vidare nu här i vår presentation så vill jag berätta att den är finskspråkig. Men alla frågor kan ställas det där på svenska. Alla kommentarer tas emot på eget modersmål. Kiitos. Kuten tuossa alkuun mainittiin meidän hankkeen tarkoituksesta ja tavoitteesta kehittää kotiin vietäviä palveluita erityisesti sellaisille lapsille ja heidän perheilleen, lapsille, joilla on runsaita vaativan tuen ja hoidon tarpeita ja suuri riski joutua asumaan kodin ulkopuolella. Ja usein kuullaankin se kysymys, että no keitä nämä sitten on, nämä vaativaa tukea ja hoitoa tarvitsevat lapset. Ja nyt ollaan jo tässä hankkeen alkuvaiheessa vähän käyty keskusteluja työpajoissa ja pohdittu, että keitä tällaiset asiakkaat sitten olisi, niin on tunnistettu, että esimerkiksi sellaiset lapset, jotka vaatii runsaasti hoitoa, valvontaa, hoivaa, tukea, niin että se tarve voi olla jopa ympärivuorokautista. Tai vastasyntynyt pieni lapsi, jolla on vakava sairaus tai vamma. Lapsella voi olla haastavaa tai väkivaltaista käytöstä, tai että se tilanne on kriisiytynyt ja vanhempien voimavarat on ehtyneet näiden vammaisen lapsen haasteiden vuoksi tai terveydentilan vaatiman tavallaan kuormituksen vuoksi. Kohderyhmään kuuluvilla perheillä heillä on hyvin laaja-alainen se palvelun tarve ja palveluiden järjestäminen ja koordinointi edellyttää heillä monialaista yhteistyötä. Ja Kaarina, ole hyvä. Joo, eli tämän hankkeen taustalla on monet eri tekijät ja tarpeet. Osaltaan ne liittyy tähän hyvinvointialueen nuoruuteen, eli tähän reilun 2,5 vuoden taaperoikään, jossa ollaan vielä monin tahoin kehittymässä. Ja Varhan aluehan koostuu 27 kunnasta,
Ja jokaisella kunnalla on ollut omat tapansa näissä palveluiden tuottamisessa ja omat tapansa yhteistyön tekemisessä ja sitten myös on ollut omia tietojärjestelmiään ja nythän näitä kaikki sitten hyvinvointialueella on yhdistetty ja yhtenäistetty. Ja sitten hankkeen taustalla on toki myös vuodenvaihteessa voimaan tullut uusi vammaislaki, joka on tuonut jonkin verran muutoksia. On siis tunnistettu, että hyvinvointialueella ei ole ollut käytössään yhtenäisiä käytäntöjä ja toimintamalleja, joilla tuotettaisiin riittävät kotiin vietävät palvelut juuri näillä vaativaa tukea ja hoitoa tarvitseville lapsille. On huomattu, että olemassa olevat palvelut ei välttämättä aina vastaa perheen todelliseen tarpeeseen, jolloin palvelu jää käyttämättä ja perhe voi jäädä ilman tukea. Tämä on voinut johtaa esimerkiksi siihen, että lasten sairaala- ja laitoshoitojaksot ovat voineet venyä tarkoituksenattoman pitkiksi. Ja sitten on myös huomattu, että jotkut lapset ja heidän perheensä ovat jääneet välinputoajiksi tämän monialaisen yhteistyön ollessa puutteellista. Ja on tunnistettu ihan tarve konkreettisille ratkaisuille palveluiden järjestämisessä ja perheiden tukemisessa. Tällaisia on esimerkiksi jo olemassa olevien palveluiden kehittäminen, esimerkiksi lyhytaikaisen huolenpidon, palveluohjauksen, lapsiperheiden kotipalvelun ja alle 18-vuotiaiden kotihoidon kehittäminen. Ja tokihan eri palvelut kehitetään parhaillaan jatkuvasti ilman tätä hankettakin, eli rinnakkain on käynnissä paljon erilaisia kehittämisprosesseja. Perheiden tukeminen vaatii toimivia palveluita, perheen palvelukokonaisuuden hallintaa, monialaisen yhteistyön koordinointia sekä sitten niitä sujuvia yhteistyökäytäntöjä. Ja haasteita on tunnistettu monella eri tasolla, eli ihan niissä perheen saamissa palveluissa, sitten palveluohjauksessa ja palvelukokonaisuuden koordinoinnissa ja lisäksi monialaisessa tai monitoimijaisessa yhteistyössä. Ja tosiaan organisaation sisäisten toimijoiden lisäksi tulee vielä huomioida yhteistyö ulkopuolisten toimijoiden, esimerkiksi koulujen, varhaiskasvatuksen ja mahdollisesti kolmannen sektorin kanssa. Ja nyt hankkeen alussa olemme tehneet nykytilan kartoitusta monin eri tavoin, esimerkiksi kyselyillä ja palvelukohtaisten työpajojen alulla, ja niistä Linda tulee kertomaankin teille myöhemmin. Ja tässä vielä on nyt jotain yksittäisiä nostoja, mitä näissä palvelukohtaisissa työpajoissa on työntekijöiden kertoman mukaan noussut haasteina. Eli perheiden ympärillä voi olla lukematon määrä eri toimijoita, mutta sitten yhteistyö niiden välillä voi olla puutteellista. Tämä toki voi johtua monista eri syistä, mutta se yhteistyön puute näkyy perheille. Esimerkiksi siihen, että perheet kokee pallottelua palvelulta toiselle, perheet kokee, että he ei tule aidoksi kuulluksi ja kohdatuksi. Perheet joutuu kertomaan eri toimijoille ja työntekijöille samoja asioita yhä uudestaan, ja silti voi käydä niin, ettei kukaan varsinaisesti ota koppia siitä perheen asiasta, eikä näe sitä kokonaiskuvaa perheestä ja perheen palveluista. Monissa työntekijöiden kommentoissa on noussut tärkeänä esiin koko perheen ja varsinkin myös sisarusten huomioon ottaminen. Työntekijät on kertonut kantavassa huolta siitä, että sisarukset voivat olla se seuraava vahvan tuen tarvitsija, jos se apu ei tosiaan kohtaa sitä perheen tarvetta ja koko perhettä ei huomioida kokonaisuutena. Sitten kasvavana asiakasryhmänä on noussut esiin maahanmuuttajaperheet ja monikulttuuriset perheet, ja tosiaan työntekijät pohtii, että miten heidän kohtaamiseen ja sitten palveluiden saavutettavuuteen saataisiin kehitettyä toimivia tapoja. Kotiin vietävien palveluiden kehittäminen on myös puhututtanut työntekijöitä. Se koetaan tärkeänä. Ja sitten keskeisenä asiana on noussut tämä perheiden uupuminen, sen kaiken avun ja tuen hakemisen, koordinoimisen, yhteensovittamisen ja sitten järjestämisen keskellä. Eli perheillä on aika suuri vastuukin siitä. Ja haasteisiin
nämä haasteet ei ole toki vain varhakohtaisia, vaan näitä samoja haasteita on tunnistettu myös muualla ja pidemmällä aikavälillä ja jo ennen näitä hyvinvointialueita tai hyvinvointialueuudistusta. Ja myös ratkaisuja samoihin haasteisiin on etsitty muualta. Esimerkiksi kehitysvammaisten palvelusäätiöllä, nykyisellä Tukena-säätiöllä, oli vuonna 2017 tämmöinen valtakunnallinen Älä missään lapsuutta -hanke. Ja sen raportin mukaan ongelmana on, että perheille on kyllä tarjolla palveluita, mutta oikeanlaisen ja todelliseen tarpeisiin vastaavan palveluiden saaminen on vaikeaa. Oikeastaan tässä raportissa kuvataan ihan niitä samanlaisia haasteita kuin myös meidän nyt näissä jo tehdyissä työpajoissa ja nykytilan selvityksessä on tähän mennessä tullut esille. Eli ollaan semmoisten yhteisten haasteiden äärellä. Tässä raportissa tilanteen korjaamiseksi ehdotetaan palveluiden ja palvelukulttuurin uudelleenmuokkaamista, perhekulttuurin ymmärtämistä ja perheiden näkemistä kokonaisuutena. Perheiden selviytymisen kannalta olisi tärkeää, että sekavasta järjestelmästä löytyisi se yksi ammattilainen, jonka kanssa kemiat natsaa ja joka ottaa kopin. Joo, Heli, ole hyvä. Kyllä, kiitos. Kehittämisen kohteena, eli kuten tuossa ihan alkuun mainitsin, niin hankkeen tavoitteena on kehittää Varsinais-Suomen hyvinvointialueen kotiin vietäviä palveluita, perheiden saamaa palveluohjausta ja luoda ja pilotoida perhekeskeinen toimintamalli. Sujuvien palveluiden järjestämiseksi yhteistyö eri sosiaalihuollon toimijoiden välillä on ja terveydenhuollon kanssa on välttämätöntä ja näihin tarvitaan yhteistyömallia ja prosessien kuvaamista. Ja käytännössä meidän hanke keskittyykin organisaation sisäisten prosessien ja monialaisen yhteistyön kuvaamiseen ja sujuvoittamiseen, palvelujen ja palveluohjauksen kehittämiseen yhdessä eri palvelusektoreiden kanssa ja sitten myös palvelusektorien yhteisen perhekeskeisen toimintamallin luomiseen ja pilotoimiseen. Perhekeskeinen toimintamalli keskittyy voimavarakeskeiseen ja yksilökeskeisen elämänsuunnittelun pohjalta tehtävään työskentelyyn perheiden kanssa, palveluohjaukseen ja perheen palvelukokonaisuuden ja sen monialaisen yhteistyön koordinointiin. Perhekeskeinen sen toimintamalli ja tämä palvelukoordinaation pilotointi keskittyy hankkeen aikana kohderyhmään, mutta hankkeessa ja sen hankkeen rinnalla organisaatiossa tapahtuma kehittäminen, esimerkiksi dialoginen työote tai monialaisen yhteistyön mallit tai vaikkapa vammaispalvelujen palveluohjauksen kehittäminen, niin hyödyttää oikeastaan kaikkia asiakkaita. Työntekijät tarvitsevat tietoa toinen toisensa palveluista ja työnkuvista, mutta myös työvälineitä perheen ja ammattilaisten kanssa työskentelyyn. Kun resurssit on niukat, niin on kaikkien etu, että siinä toiminnassa ei ole niin sanotusti turhaa tai päällekkäistä työtä tai sellaista pallottelua palvelusta toiselle. Tavoitteena on koota ja ottaa käyttöön tällainen perhekeskeisen toimintamallin työkalupakki sen perheiden kanssa tehtävän työn tueksi, ja valtakunnallisesti onkin tehty aivan valtavan paljon hyviä työkaluja, lomakkeita, materiaaleja, joiden käyttämisestä olisi hyötyä, mutta ne helposti katoaa tähän informaatiotulvaan ja informaation runsauteen. Hankkeessa kootaan ja testataan erilaisia materiaaleja ja tarpeen mukaan järjestetään koulutuksia erilaisista teemoista. Hankkeessa huomioidaan myös alueen kaksikielisyys. Me tehdään työtä myös ruotsinkielisten perheiden parissa ja materiaalit tehdään suomeksi ja ruotsiksi, ja perheille suunnattua materiaalia tehdään myös mahdollisesti muilla kielillä, koska asiakkaana usein on maahanmuuttajataustaisia tai muita henkilöitä, joiden äidinkieli on jokin muu kuin suomi tai ruotsi. Mutta kun sitten lähdetään puhumaan perhekeskeisestä toimintamallista, niin mitä sillä perhekeskeisyydellä oikeastaan sitten tarkoitetaan? Usein kirjallisuudessa puhutaan perhekeskeisyyden sijaan tai sen ohella perhelähtöisyydestä, ja
termejä käytetään myös aika sulassa sovussa sekaisin. Mutta meillä Voimavara-hankkeessa perhekeskeisyys määritellään monialaisena ja asiakaslähtöisenä työskentelynä, jossa perhe toimii tasavertaisena kumppanina työntekijöiden kanssa. Perhekeskeinen työskentely huomioi koko perheen yksilöllisen elämäntilanteen ja vahvistaa perheen hyvinvointia ja voimavaroja. Keskeistä tällaisessa työskentelyssä on se, että perheen tilanne arvioitaisiin laaja-alaisesti, huomioidaan sen vammaisen lapsen, hänen sisarustensa, vanhempien ja perheen lähiyhteisön voimavarat ja kuormitustekijät niin, että tunnistettaisiin riittävän varhain ne perheen tuen tarpeet ja voitaisiin ennaltaehkäistä ongelmien syntymistä tai syventymistä. Työskentelyssä on myös tärkeää dialoginen lähestymistapa, jossa palveluita suunnitellaan ja toteutetaan yhdessä perheen kanssa. Ja tällä dialogisella lähestymistavalla hankkeessa tarkoitetaan sellaista vuorovaikutuksellista ja tasa-arvoista tapaa toimia, jossa korostetaan kuuntelua, kunnioitusta ja kaikkien näkökulmien huomioon ottamista. Työskentelyssä tehdään näkyväksi se perheen oman tilanteensa asiantuntijuus. No sitten tämän perhekeskeisen toimintamallin tavoitteena on vahvistaa perheiden hyvinvointia ja voimavaroja. Mahdollistaa lasten kotona asuminen tai vammaisten lasten kotona asuminen tarjoamalla tarpeisiin vastaavia kotiin vietäviä palveluita silloin, kun se on mahdollista ja vanhempien toiveiden mukaista. Toki ymmärretään ja tiedetään se, että kaikissa tilanteissa vammaisen lapsen kotona asuminen ei ole mahdollista, mutta tarkoitus olisi, että silloin kun se on mahdollista ja vanhempien toiveiden mukaista, niin se olisi myös sitten palvelut järjestettävissä. Tavoitteena on myös tarjota perheiden arjen tuoksi sujuvaa palveluohjausta ja palvelukoordinaatioa ja edistää asiakaslähtöistä dialogista ja moniammatillista yhteistyötä. Ja tämä meidän Voimavara-hankkeen kukkanen, joka tässä näkyy, niin oikeastaan kuvaa sen, että mitä se perhekeskeinen toimintamalli, mitä asioita, mitä terälehtiä ikään kuin siinä tulee olla, mutta myös samalla ne terälehdet kuvaa niitä meidän hankkeen kehittämisen toimenpiteitä ja niitä asioita, mihin me tämän hankkeen aikana lähdetään syventymään ja niistä tosiaan Linda sitten hetken päästä meille vielä vähän lisää kertoo. Hankkeen tulos tavoitteena on se, että vaativaa hoitoa ja tukea tarvitseville lapsille ja heidän perheilleen olisi tarjota tarpeita vastaavat palvelut. Tämä perhekeskeinen toimintamalli materiaaleinen olisi käytössä osana perheiden kanssa tehtävää työtä ja nämä materiaalit tulee jakoon myös sinne Innokylä-sivustolle ja hankkeen omille verkkosivuille ja tähän on dioihin nyt laittanutkin tuon Innokylän linkin, mistä se jo suppeassa muodossa sieltä löytyy, mutta tulee täydentymään tässä hankkeen aikana ja sitä kautta voitte tosiaan myös seurata tämän hankkeen edistymistä. Toimintamallista tullaan myös järjestämään sitten valtakunnalliset webinaarit ja työntekijöiden koulutusta. Organisaation sisällä sitten ammattilaisverkoston yhteistyö on kuvattujen mallien mukaista ja asiakkaan palvelupolku on selkeä. Ja pitkän aikavälin tavoitteena on se, että lasten pitkäaikaisen laitosasumisen, laitoskuntoutuksen ja pitkäaikaisen sairaalahoidon tarve olisi vähentynyt niin, että näitä palveluita käytettäisiin vain todelliseen tarpeeseen eikä odottamiseen, eli siihen, että odotetaan, että ne palvelut sinne kotiin saadaan järjestymään. Näiden toimenpiteiden tuloksena on tavoitteena, että meidän hankkeeseen pilottiperheet kokee, että heidän voimavarat ja hyvinvointi on lisääntynyt ja perheen palvelukokonaisuus on selkiytynyt. Eli tätä perhekeskeistä toimintamallia tullaan sitten myöhemmin pilotoimaan vielä ihan perheiden parissa ja heidän osaltaan sitten tehdään tämmöistä voimavarojen ja hyvinvoinnin seurantaa sikäli, mikä liittyy tähän meidän hankkeeseen. Mutta sitten päästään oikeastaan hyppään niihin toimenpiteisiin. Linda, ole hyvä. Kiitos. Eli meidän hankehan on ollut nyt käynnissä vajaat 4 kuukautta ja tänä aikana niin me ollaan esitelty ja käyty esittelemässä meidän hanketta ihan täällä organisaation sisällä ja myös yhteistyökumppaneille.
Me ollaan nyt tämän syksyn aikana niin tullaan keskittymään tämän nykytilan selvitykseen ympärille, jota aloitettiin jo heti siinä loppukeväästä, jolloin me aloitettiin ihan tietopyynnön tekemisellä Varhan tietojohtamisen tiimille ja siinä kysyttiin Varhan alueella alle 18-vuotiaiden vammaispalveluiden asiakasmäärää ja millaisia palveluita heille on myönnetty. Tietopyynnöstä saatiin vastauksia, mutta ne ei ole nyt ollut julkaisukelpoisia tähän tilaisuuteen, koska Varhan alueella niin on ollut käytössä useita tietojärjestelmiä aikaisemmin ja nyt loppukeväästä ne on sitten yhdistetty yhteen. Ja totta kai sitten niin uuteen järjestelmään, kun siirretään tietoa, niin se tapahtuu pikkuhiljaa, mutta tietoa asiakasmääristä ja niiden seuraamisesta niin tehdään nyt hankkeen edetessä. Me ollaan myös lähetetty kyselyä Varhan vammaispalveluiden eri tiimeille ja ajatuksena oli siinä, että tarkennettaisiin hankkeen kohderyhmää ja kohderyhmän palvelutarpeita. Tähän mennessä kyselyyn on vastannut noin puolet tiimeistä ja lopulta odotetaan sitten vielä vastauksia tässä syksyn aikana. Me ollaan palvelukohtaisia työpajoja järjestetty ja niihin on osallistuttu tosi hienosti Varhan eri työryhmistä ja niitä jatketaan vielä tämän syksyn aikana. Näiden jälkeen niin me järjestetään moniammatillisia työpajoja siinä ihan loppusyksystä alkutalvesta, johon sitten niin palvelukohtaisesti tai eri palveluista niin pyydetään osallistujia mukaan. Me halutaan myös tässä hankkeessa nyt tässä alkuvaiheessa jo kuulla perheiden ääntä, joten meillä on aloitusseminaari 39. joka järjestetään perheille ja kerrotaan siellä hankkeesta ja sen myötä sitten toivotaan ja kutsutaan mukaan perheitä tähän kehittämistyöhön niin, että on kyselyitä, joita heille annetaan, jos he haluavat tulla mukaan ja myös järjestetään tämmöistä työskentelyä heidän kanssaan. Syksyn aikana ja nyt ollaan jo lähdetty hyvin suunnittelemaan asiakasprosessin seurantaa ja tarkoituksena on, että lähdettäisiin seuraamaan 3-6 perhettä perheen luvalla siitä, että miten se asiakkaan prosessi lähtee etenemään siellä meidän järjestelmässä organisaation sisällä. Tavoitteenahan nykytilan selvityksellä on, että me saadaan tietoa, että millaista kehittämistä Varhan sisällä tällä hetkellä tapahtuu, koska me tiedetään, että sitä koko ajan tapahtuu aktiivisesti ilman tätä hanketta ja tämän hankkeen ulkopuolellakin. Ja sitten, että saadaan tietää, että mitä on tällä hetkellä, mitkä ne palvelut on ja mitä konkreettisia kehittämistarpeita meillä Varhan alueella ja sisällä on näille perheille, jotka kohderyhmään kuuluu. Sitten kun lähdetään vähän eteenpäin meidän hanketta viemään eteenpäin, niin tässä sitten on meidän hankkeen niin kuin koko kaari. Ja tässä ei ehkä näin lineaarisesti mennä näiden hankkeen kolmioiden kanssa, että nämä tanssii kyllä yhdessä vähän parittain monessakin kohtaa. Mutta tosiaan tässä alussa ollaan keskitytty ja annetaan se rauha ihan tähän nykytilan selvitykseen. Ja sitten kun hanke etenee, niin pyritään selkeyttämään ja kuvaamaan organisaation sisäistä monialaista yhteistyötä, että miten nämä prosessit ja palvelupolut toimisivat mahdollisimman mutkattomasti, jolloin perheelle järjestyisi juuri se oikea-aikainen ja riittävä palvelu. Tässä perhekoordinaattorin tehtävänkuvaa lähdetään miettimään ja sitä myötä pyritään kehittämään palvelunohjausta ja miten me pystytään tunnistamaan paremmin erityisesti näitä tukea tarvitsevia lapsia ja heidän perheitä kokonaisuutena, jotka hyötyisivät tämän hankkeen aikana käynnistetystä perhekeskeisessä toimintamallista. Tämän perhekoordinaattorin tehtävä niin olisi toimia eri yhteistyötahojen ja palveluiden verkostossa perheen yhteyshenkilönä. Ja tätä tehtävän kuvaa totta kai suunnitellaan nyt huolella ja sitä lähdetään pilotoimaan ja muuttamaan tarpeen mukaan, jotta tämä tehtävän kuva ei olisi ristiriidassa tietenkään kenenkään muun työkuvan kanssa, eikä tämmöistä päällekkäistä työtä tapahtuisi. Sitten hankkeen lopulla niin meillä on meidän kukkanen kädessä ja silloin on laadittu perhekeskeinen toimintamalli. Ja se toimintamalli, niin sinne me oltaisiin koottu sitten tämmöinen työkalupakki perheiden kanssa tehtävän työn tueksi ja totta kai koulutetaan henkilökuntaa sitten tämän luodun toimintamallin käyttämisestä ja työmenetelmistä.
ja kaikki materiaalit tulee Jakoninnokylään ja hankkeen edetessä niin meillä on webinaaria sitten, missä kerrotaan, että miten hanke etenee. Meillähän on myös yhteistyökumppaneita mukana tässä hienosti ja tässä tehdään sekä paikallista että valtakunnallista verkosto- ja asiantuntijayhteistyötä ihan tällä organisaation palveluiden kesken ja järjestöjen kanssa, hyvinvointialueiden kanssa ja muiden hankkeiden kanssa, mitä nyt täällä meillä tapahtuu. Ja tämä verkostoyhteistyö kehittyy ja sitä pyritään vahvistamaan ihan koko hankkeen aikana. Esimerkiksi niin, että tämän hankkeen kautta niin me tarjotaan mahdollisuutta osallistua hyvinvointialueiden asiantuntijayhteistyöfoorumiin, jossa sitten jaetaan kokemuksia ja hyväksi todettuja käytäntöjä ja mahdollistetaan semmoinen yhteinen keskustelu tämän hankkeen kohderyhmän perheiden ympärillä tavallaan tai tämän ilmiön kanssa. Ja yhteistyökumppanien edustajat osallistuu myös hankkeen ohjausryhmään. Täällä on laitettu myös meille, että hanke tarjoaa oppilaitoksille opinnäytetyömahdollisuuksia, eli saa olla yhteydessä ja ihan ketä vaan on kiinnostunut, niin lähdetään yhdessä miettimään ja pohtimaan sitten, että miten me voidaan hyödyntää toinen toistemme osaamista. Kiitos Linda. Ja kiitos Kaarina näistä kuvauksista. Meidän osuus esityksestä oli tässä, mutta ennen kuin annetaan vuoroa Sarille ja Sirpalle, niin totean, että tästä näette linkin meidän nettisivuille www.varha.fi/voimavarha. QR-koodi vie teidät sinne ja pyydetään teitä kaikkia osallistumaan tähän kehittymistyöhön. Voitte lähettää meille sähköpostilla ideoita, ajatuksia, kysymyksiä tai vinkkejä siitä, että mitä kannattaisi ottaa huomioon, tai jos jossain on niin sanotusti ollut hyviä käytäntöjä, niin vinkatkaa, koska me olemme myös sen tiedon runsauden äärellä, että monia hyviä juttuja saattaa jäädä meiltäkin huomaamatta, niin oikein mielellämme otetaan teiltä kyllä kaikenlaisia ideoita ja ajatuksia vastaan. Mutta seuraavaksi annan tosiaan vuoron Sarille ja Sirpalle, jotka on luvannut nostaa meille esiin hieman näkökulmia monialaiseen yhteistyöhön ja perheiden kanssa tehtävään työhön. Kiitos Emily. Nonni, hyvä, nyt kuuluu ääni. Nyt kuuluu sunkin äänesi. Loistavaa, ja mä laitan tän nyt vielä sitten esitysmoodiin. Kamera näköjään toimii. Noin, nyt. Tekninen tauko. Näin. Hienoa. Joo, mä kiitän ensinnäkin Emilyä ja Lindaa ja Kaarinaa tuosta äskeisestä hyvästä esittelystä. Näyttää kovin selkeältä, mutta toki tiedostamme, että kovin paljon työtä on tehtävänä, että maalissa ollaan. Mä olen Sari Hietala, Varhan vammaispalvelujen johtaja ja kovin innoissani tästä hankkeesta, että me on saatu tällainen tärkeä hanke meidän palveluita edistämään. Ja mulla on tässä tämän esityksen kumppanina Sirpa. Sä voit esitellä itsesi. Joo, hei vaan kaikille ja hyvää iltapäivää. Mä oon Sirpa Kuronen, mä oon täällä Varhalla lasten ja nuorten palvelujen integraatiopäällikkö. Ja tämä on sellainen hallinnollinen erikoisuus, jota kaikilla hyvinvointialueilla ei ole. Mun tehtävääni kuuluu tällaiset ihan niin kuin palvelujen yhtenäistämiseen ja yhdenmukaistamiseen liittyvät asiat. Ja ennen kaikkea kaikki sellaiset lasten ja nuorten ja perheiden palvelut, jotka menee Varhalla yli organisaatiorajojen, tulosalueen rajojen tai tulosryhmärajojenkin. Yhteistyökuviot kuntien kanssa, myös jonkun verran tällaista hyvinvointialueiden välistä yhteistyötä ja sitten myös tällainen niin kuin vertikaaliyhteistyö, eli se, että millä tavalla perustaso ja erityistaso saadaan pelaamaan hyvin yhteen, koko tämä setti.
Joo, Nyt toi on vaan on tosiaan meillä toi integraatiopäällikön rooli on hyvin niin kuin mielenkiintoinen siinä mielessä, että tämäkin hanke, kun leikkaa läpi eri palveluita, niin sitten se on Sirpa on vähän niin kuin kaiken päällä tässä. Ja me nyt tässä hieman tosiaan Sirpan kanssa avataan taustaa ja nykytilaakin. Ja Sirpa toimii tuolla nyt Diojen tai vaihtajana, niin mä tässä hieman haen tätä omaa puhettani. Mutta joo, aloitetaan tuosta, että mitä niin kuin tämä uudistuva lainsäädäntö nyt on tuonut ajatuksia ja velvoitteitakin tähän lapsen kotona tapahtuvaan asumisen tukemiseen. Eli kun meillä on uudet hyvinvointialueet, niin meillä on myös vielä uudempi vammaispalvelulainsäädäntö, joka sitten tietysti osaltaan velvoittaakin meitä kiinnittää huomiota tähän, että miten ne palvelut siellä lapsille ja asumisen palvelut lapsille järjestetään ja mikä on se meidän velvollisuus siitä, mutta että tietysti se lapsen asumisen tuki, mistä siellä lainsäädännössä puhutaan, niin sen tarkoitus on turvata lapsen mahdollisuus asua kotona oman perheensä kanssa ja siihen ytimeenhän tämä hankekin niin kuin osuu. Ja sitten vielä toki se, että tuo lainsäädäntö ohjaa siihen, että tarvittaessa myös vuorokauden ajasta riippumatta täytyy turvata sitä palvelua. Että se, että lapsi tarvitsee ympärivuorokautista palvelua, niin ei saa olla ainoa syy siihen, että lapsi ei voisi kotona asua. Ja tosiaan niin kuin Emilykin tuossa jo toi esille sitä, että pyritään välttämään sitä kodin ulkopuolelle sijoittumista tämän hankkeen toimilla, niin kyllähän se sieltä lainsäädännöstäkin jo nousee se, että sinne kotiin ja vain ulkopuolelle vain niissä tilanteissa, kun se yksilöllinen aputuki ei ole riittävää, jotta voitaisiin sinne kotiin se palvelu toteuttaa. Eli tosiaan laki edellyttää vahvistettavan kotiin järjestettäviä palveluita, edellyttää myös lapsen mielipiteen selvittämistä, kun tätä asumisen tukea suunnitellaan. Eli siinä tulee vahvasti juuri sekin esille, että lapsella on oikeus sanoa oma mielipiteensä siihen omaan tilanteeseen, että se ei ole yksistään niin kuin viranhaltijat, työntekijät eikä yksistään vanhemmatkaan, joita kuullaan, vaan myös lasta itseänsä. Tähän täytyy tietysti keinoja löytää, että kuinka se lapsen kuuleminen on mahdollista ja kuinka se lapsen osallistuminen siihen oman palvelunsa suunnitteluun tulee vielä entistä vahvemmin mahdolliseksi. Laki huomioi myös sen, että lapsen sivistykselliset oikeudet on turvattava, eli siinä samassa yhteydessä, kun lapsen palvelukokonaisuutta mietitään, niin täytyy myös niin kuin varmistaa se, että se koulunkäynti mahdollistuu ja myöskin se, että siihen asumisen tukeen tulee liittää kaikki muutkin tarvittavat kotiin järjestettävät sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, eli aika laaja kokonaisuus ja sen takia tämä niin kuin kiinnostavasti tämä hanke sattuu tähän, että me pystytään nyt tätä prosessia hiomaan ja miettimään, että mitä kaikkea tässä tulee huomioida, mutta onko Sirpa sulla jotakin tähän nyt täydennettävää tai pohdintaa? No oikeastaan mä melkein voisin jatkaa tuolla seuraavalla dialla, joka tuossa jo vahingossa hypsähtikin hetkeksi aikaa sotkemaan tuota Sarin puhetta. Eli kun katsotaan ihan niin kuin meidän palvelujärjestelmän näkökulmasta, niin palvelujärjestelmän vammaisenkin lapsen kohdalla täytyy vastata nimenomaan siihen lapsen ja perheen tarpeeseen. Ja oikeastaan niin kuin tuossa uudessa vammaispalvelulaissa, niin mun näkökulmasta on ihan valtavan merkittävää se, että siinä korostetaan peruspalvelujen merkitystä. Sitä, että vammainen lapsi on ensisijassa nimenomaan lapsi. Vammaisella lapsella on oikeus kaikkiin niihin palveluihin, mitä muillakin lapsilla on. Ja vammaisen lapsen perhe on ensisijassa perhe, ja se tarvitsee sitä samanlaista tukea kuin muutkin perheet. Tilanne on tietysti aina vaativampi ja niitä erityistarpeita on eri tavalla, mutta et nimenomaan nämä sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut, ennaltaehkäisevät palvelut ja myös erityispalvelut, lastensuojelu, erikoissairaanhoito kuuluu ihan samalla tavalla vammaisille lapsille ja vammaisen lapsen perheelle kuin mitä lapsille muutenkin. Eli niitä muita palvelutarpeita ei voi piilottaa sinne sen vammaisuuden tuoman erityisyyden taakse. Ja tämä on
tämä osallisuusasia, josta Sari tuossa lopussa sanoi, eli vammaisen lapsen osallisuuteen on kiinnitettävä aivan erityistä huomiota, niin tämä on sellainen, joka on tietysti niin kuin ihan suoraan lasten oikeuksien sopimuksen soveltamista, jos lähdetään oikein tuolta niin kuin, ohjaavien asiakirjojen yläpäästä liikkeelle. Ja tämä on sellainen, johon on esimerkiksi lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen on kiinnittänyt useissa puheenvuoroissaan tähän huomiota, että niin kuin vammaisten lasten palvelujen järjestämiseen siihen, että se palvelujen saaminen, palvelujen vaatiminen ei saa kuormittaa liikaa. Ja sitten toisaalta se, että se lapsen oma ääni, lapsen tai nuoren oma ääni on saatava kuuluville ja sitä on kuultava. Ja se, että tässä hankkeessa esimerkiksi ollaan nyt sitten kuulemassa entistä paremmin perheitä ja lapsia, niin on ihan valtavan arvokas asia. Meillä ollaan nyt tässä samaan aikaan tänä syksynä päivittämässä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaa. Ja se on tietysti sellainen lastensuojelulakiin pohjautuva ohjaava asiakirja ja siinä meillä on neljä tavoitekohtaa siinä ja yksi näistä tavoitekohdista on osallisuuden vahvistaminen ja siellä erityisesti tämmöisessä haavoittuvassa asemassa olevien lasten, nuorten ja perheiden osallisuuden vahvistaminen on sellainen, joka nousee esille. Ja tämä mun mielestä on tässä mennään ihan yksi yhteen tämän hankkeen tavoitteiden kanssa, sen kanssa, mitä laki edellyttää ja toisaalta se, että mitä sitten ihan tuo lasten oikeuksien sopimuksenkin toimeenpano edellyttää. Et sillä tavalla tässä ollaan kyllä niin kuin hirveän olennaisten kysymysten kannalta. Nyt meni sanat sekaisin, olennaisten kysymysten äärellä. Näin. Mutta katsotaanko Sari meidän organisaatio seuraavaksi sillä tavalla, että mikä meidän palvelujärjestelmä tällä hetkellä on, millä me vastataan niihin palvelutarpeisiin. Tässä on varhan organisaatio. Kaarina tuossa jo, vai Emili totesi tuossa alussa, että toimintaympäristö tässä maankolkassa on sillä tavalla kiinnostavaa, että täällä on se 27 erilaisen kunnan perintö taustalla. Ja kuntakoot vaihtelee tosi paljon, että Turku tällä hetkellä yli 200 000 asukasta, Kustavi taitaa olla niin kuin naftisti alle 1000 asukkaan ja kaikkea tältä väliltä. Eli alue on kuntakirjo on kovin erilainen ja kaikkea löytyy tällaisesta pienestä suurkaupungista syrjäiseen maaseutuun, jos ajatellaan noita meidän saaristokuntia, niin täältä löytyy kaikkea. Parha järjestää palveluja koko alueella ja tavoitteena tietysti järjestää niitä yhdenmukaisesti. Ja tässä niin kuin toi fokus on täällä sosiaali- ja terveyspalveluissa, jossa vammaispalvelut sijaitsee, ja sitten toisaalta niin kuin TYK-sairaalapalveluissa, jossa on sitten meidän erikoissairaanhoito. Ikääntyneiden palvelut ei juurikaan tähän kokonaisuuteen liity, ainoastaan kotipalvelu tai kotihoidosta käydään keskustelua heidän kanssaan, ja sitten täällä on nämä normaalit hallinnolliset palvelut ja pelat, niin kuin muillakin hyvinvointialueilla. Tämä on tämä tulosaluetason kokonaisuus, ja sitten kun lähdetään katsomaan tänne tarkemmin sosiaali- ja terveyspalvelujen sisälle, sote-palvelujen sisälle, niin täältä sitten löytyykin jo tosi monesta paikasta. Ja mä oon nyt tähän katsonut näitä kohtia, joissa jolla on mikki auki muuten siellä, saanko mä pyytää pistämään kiinni, kiitos. Eli tässä on nyt näitä meidän organisaation kohtia, joista vammaisille lapsille ja nuorille järjestetään palveluja. Eli täällä kotipesä on täällä nyt. Täällä vammaispalvelut löytyy sosiaali- ja vammaispalvelusta, lähdetään täältä oikeasta reunasta liikkeelle. Mutta sitten tuossa aikaisemmin jo viitattiin siihen, että kun näitä työpajoja on järjestetty, niin esimerkiksi maahanmuuttajalasten kohdalla myös vammaisten lasten palvelut on täällä työikäisten palveluissa maahanmuuttajapalvelujen sisällä. Eli tämä on silloin ne ensimmäiset 3
taitaa nykyään olla 2 vuoden palvelut, jotka sitten järjestetään täällä. Ja tämä on varsin semmoinen niin kuin erityinen palvelutarvekohta meillä. Sitten jos katsotaan näitä peruspalveluja, lasten, nuorten ja perheiden palvelut yhdistettiin omaksi tulosryhmäkseen tämän vuoden alusta. Ja täällä on perhekeskus, joka vastaa sitten meidän neuvoloista, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta ja koko oppilashuollon kokonaisuudesta. Eli täällä työskennellään vammaisten lasten ja perheiden kanssa. Ja sitten lapsiperheiden erityispalveluissa on sosiaalityön palvelut. Siellä on lapsiperhesosiaalityö ja lastensuojelu. Ja tuossa perhekeskuksessa on nyt jo käynnissä kehittämistyötä, joka liittyy myös tähän vammaispalveluihin, eli sieltä löytyy sitten lapsiperheiden kotipalvelu, joka nostettiinkin tuossa jo aikaisemmin esille, ja samaten ehkäisevä perhetyö. Eli tässä tärkeä yhteistyökumppani. Sitten kun mennään tänne sote-keskuspalveluihin, tietysti perusterveydenhuollolla on aina oma roolinsa, mutta toimintakykyä tukevat palvelut on siellä omana tulosryhmänään. Ja sitten avoterveydenhuolto tuossa, missä perusterveydenhuolto järjestyy, ja suun terveydenhuolto, joka on myös vammaisten lasten palveluna tärkeä. Asiakas- ja palveluohjaus hoitaa palvelutarpeen arviot myös uusille vammaispalvelujen asiakkaille, eli täältäkin tätä löytyy. Eli tämä on nyt aikamoinen kirjo jo ihan tällä tavalla niin kuin organisaatiokaavio tänne ylätasolla tarkasteltaessa. Jonkun verran, jos... Joo, jatka vaan, Sari. Joo, sen verran vaan tässä pohdin vielä, että sit kun siihen liittää vielä sen että mitä muut perheenjäsenet tarvii niitä palveluita, niin sittenhän siellä saattaa tulla vielä myös mielenterveyspäihdepalveluita mukaan. Ja sitten tietysti, jos on isompia lapsia, niin nuoria aikuisikää lähestyviä, niin siellä saattaa myös tuo osa olla heidänkin tarpeissaan. Joo, ja nimenomaan tämä niin kuin koko perheen palvelutarpeen huomioiminen sillä tavalla, että myös vanhemmat saa tarvittavat palvelut. Erityisesti silloin, jos vanhemmilla on omia erityistarpeita. Nyt viime aikoina tietysti hirveän paljon puhuttu nepsyproblematiikasta niin lasten kuin aikuisten kohdalla. Jos vähän katsoo sitä, että millaisista määristä me puhutaan, tuossa Kaarina totesikin omassa puheenvuorossaan jo tämän meidän järjestelmäkirjavuuden, jonka takia meillä ei oikein ole, meillä on niin kuin vaikeuksia saada ihan tällaisia niin kuin perusvolyymilukuja ulos, mutta jos nyt katsoo, että minkä verran Varsinais-Suomen alueella on Kelan vammaistukea saaneita alle 16-vuotiaita, niin niitä oli viime vuoden lopussa 4700. Se ei tietenkään niin kuin läheskään tätä kohderyhmää koske, mutta se antaa vähän niin kuin osviittaa siitä, että se on sellainen niin kuin suurin piirtein 6,5% meidän lapsiväestöstä, kun valtakunnallinen keskiarvo on 3-5%, liikkuu pääasiassa siellä. Eli tällä alueella joka tapauksessa niin kuin tarve näyttäisi olevan valtakunnallista keskiarvoa suurempi. Ja kaikki ne meillä alle 16-vuotiaita on semmoinen 74 000. Ja joista sitten pikkulapsia alle 6-vuotiaita on noin 28 000 ja sitten kouluikäisiä 7-15-vuotiaita on päälle 45 000. Eli tällaiset perusluvut, ja niistä sitten lähdetään katsomaan noita niin kuin prosenttiosuuksia siihen, että ketkä tarvitsevat näitä erityispalveluja. Ja niin kuin monessa yhteydessä on todettu, niin näiden mielenterveysperustaisten palvelutarpeiden lisääntyminen näkyy ihan niin kuin huimana nousuna tuolla Kelan tilastoissa ja tietysti heijastuu meillekin palvelutarpeeseen. Tämä tällaisesta niin kuin yleisestä kartoituksesta, että mitä meillä on ja minkä näköisen väestömäärän kanssa me täällä Varsinais-Suomessa touhutaan. Ja se on tietysti maahanmuuttajaväestöosuudet on täällä valtakunnallisesti merkittävät, erityisesti Turussa ja Turun ympäristössä. Ja sitten ruotsinkielisyys on tietysti se joka tuo oman painotuksensa tähän, sellainen päälle 5% ruotsinkielistä väestöä.
Joo, sitten hypätään tähän meidän vammaispalveluiden palveluvalikoimaan tarkemmin. Ja tähän perustuu hyvin pitkälti meillä nyt tämä palveluvalikoima vammaispalveluiden osalta siihen, että mitä siellä palveluita lainsäädännössä vammaispalveluina menee. Tietysti se pointti, että tuossa niin kun, vaikka me on tätä hieman ikäkausittainkin tässä jaoteltu, että mitä sinne lasten palveluihin kuuluu, mitä kuuluu työikäisten palveluihin, mitä kuuluu sitten iäkkäiden palveluihin, niin on tietysti tärkeää huomata, että lainsäädäntöhän mahdollistaa esimerkiksi henkilökohtaisen avun lapsellekin, jos se on tarkoituksenmukainen ja tarpeellinen palvelu, että sikäli se ei ole niin kuin kiveen hakattu nämä meidän janojen päättymiset tässä, mutta sellaista niin kuin tietynlaista ohjeellista ajatusta siitä, että se voi ohjata sinne, että yli 65-vuotiailla voi olla joku muu palvelu sitten jo tarkoituksenmukaisempi kuin suoranainen vammaispalvelu, mutta että toki siellä vammaispalveluakin on oikeus saada, jos kriteerit täyttyy ja palvelun tarve sitä edellyttää. Meillä on tässä meidän vammaispalveluiden kokonaisuudessa tällä hetkellä myös omaishoidon tuki siltä osin, että alle 65-vuotiaiden kaikki omaishoidon tuen hakemukset käsitellään meillä täällä vammaispalveluissa, ja se tietysti tukee sitä jo palvelukokonaisuuden hahmottamista, vaikka siinä nyt oma yksikkönsä sitä käsittelemässä onkin, että on pyritty näillä meidän organisaatiorakenteilla hieman jo alusta alkaen niin kuin sellaiseen kokonaisvaltaiseenkin ajatteluun näissä joissakin asioissa, mutta sitten vaatii vielä paljon sitä jatkotyöstämistä, että ne prosessit istuu yhteen ja palvelut istuu yhteen. Ja varmaan tästä niin kuin palveluvalikoimasta niin yksi haastavimpia tämän uuden lain myötä on ollut tuo asumisen tuen kokonaisuuden niin kuin määrittely ja että mitä sinne alle sitten tulee sisältymään, ja se lapsen asumisen tuki tietysti tuolla alle 18-vuotiailla, mutta sekin noudattelee sitä asumisen tuen yleisiä reunaehtoja, mutta siinä on sitten vielä ne omat lisäpykälänsä, mistä äsken tuossa vähän puhuttiinkin. Mutta periaatteessa palveluvalikko käytössä myös lapsille. Palvelutarpeen arvio, palvelusuunnitelmaa meillä tällä hetkellä, kun organisaation muutos tosiaan vuoden alusta tehtiin ja alueellisesta rakenteesta siirryttiin tämmöiseen niin kuin keskitettympään rakenteeseen, niin nyt meillä sitten on myöskin käynnistymässä meillä työnjakoa niin, että kaikkein eniten palvelua tarvitsevat vammaiset lapset esimerkiksi keskitetään yhteen tiimiin, jolloin se palvelutarpeen arviointi ja palvelusuunnitelmaan ja asiakassuunnitelmaan liittyvät asiat niin on paremmin se osaaminen pystytään turvaamaan, ja ne siirtymät ja yhteistyö sinne erikoissairaanhoitoon esimerkiksi, mutta tämä on sellaista uutta käynnistyvää, ja tämä hanke tuo varmaan meille siihen lisää eväitä, että kuinka sitä sitten jatkossakin kehitettäisiin, että mentäisiin eteenpäin tämän moninaisen niin kuin palveluvalikon kanssa, ja kuten tuossa nyt Sirpa jo puhuikin, että kun se ei pelkkä tämä vammaispalvelun palveluvalikko riitä, vaan sinne tulee ne peruspalvelut ensisijaisesti arvioitavaksi, niin siinä on sitten kovasti kehittämisen paikkaa, että miten se prosessi saadaan sujuvasti menemään. Ja ettei tulisi montaa palvelutarpeen arvioa niin kuin perätysten tai päällekkäin, vaan että päästäisiin sitten sillä yhdellä. Joo, eli siinä oli nyt hiukkasen meidän organisaatiosta, siinä oli meidän palveluista. Ja sitten jos katsotaan, että miltä se sitten näyttää siinä perheiden arjessa, niin meidän hanke on ansiokkaasti tehnyt sellaista kartoitusta ja vähän kuvannut sitä, että miltä se näyttää perheiden arjessa. Ja tämä on tietysti niin kuin sellainen kuva, joka saa niin kuin virkamiehen henkäsemään syvään, koska niin kuin kaikki varmaan tunnistaa sen, että tätähän se todellisuus on. Tätä se todellisuus on varmaan monessa muussa paikassa kuin mitä Varsinais-Suomessakin. Mutta nämä vanhat kuvat jo niin kuin tuolta
viimeisiltä vuosikymmeniltä, joissa kuvattiin näitä prosesseja, joissa perheillä oli 20-40 kontaktia, niin näyttää siltä, että hirveän paljon siitä tilanteesta ei olla päästy eteenpäin. Ja jatka vaan, Sari. Ei mitään, mä vaan niin tässä huokailin itsekin, kun tämän kuvan ensimmäistä kertaa näin, että ei se niin kuin tietyllä tavalla ole ihme, jos perhe on tässä viidakossa niin kuin ihmeissään, koska tämä nyt näyttää niin kuin tavallaan meillekin hieman hämmentävälle, jotka tätä niin kuin meidän palveluvalikoimaa olemme pohtineet ja miettineet, mitä siellä tulisi olla, ja se olisikin aika yksiselitteistä ja selkeää, jos se olisi tuo äskeinen vammaispalveluvalikko, mutta sitten kun siihen lisätään nämä kaikki muut, niin kyllä se niin kuin vaatii aika paljon siltä perheeltä, että jos he osaisivat sukkuloida ja miettiä, että mitä palveluita he oikeasti tuolta tarvitsevat ja mikä on se oikea palvelu, ettei sitten olla siinä suossa, että haetaan jotakin, mikä ei ole edes niin kuin sellainen siihen tilanteeseen soveltuvin palvelu. Joo, ja tämä on se, että tässähän on kuvattuna niin kuin se perheen arjen kokonaispyörityksen vaatima, eli täällä on mukana myös kunnan palvelut, täällä on kouluja ja täällä on harrastustoimintaa ja sitten täällä on toisaalta Kelan palveluja myös, joka on ihan merkittävä toimija myös tässä. Ja Sari tuossa aikaisemmin tai tuossa edellisessä puheenvuorossa sanoit jo siitä, että nyt ollaan pikkusen päästy alkuun jo tällaisessa niin kuin, aidosti monialaisessa palvelutarpeen arvioissa näiden vaikeavammaisten ja vakavasti sairaiden pikkulasten kohdalla siinä yhteistyössä, mitä ollaan tehty niin, että siinä keskiössä on ollut vammaispalvelut ja TYKSin lastenklinikka. Ja mulla oli ilo olla mukana siinä työskentelyssä ja täytyy sanoa, että se oli kyllä se jotenkin aina niin kuin herättää toiveita, kun ammattilaiset löytää sen yhteisen sävelen. Ja tässä oli tosiaankin mukana laajemminkin lapsiperhesosiaalityötä, perhekeskusta. Et siinä saatiin sellainen hyvä ja toimiva malli, joka varmasti palvelee perheitä siinä tilanteessa, kun neuvottomuus ja sellainen niin kuin arjen kuormittavuus on varmaan suurimmillaan. Mutta tuossa alussa, kun meidän hanketiimi kertoi siitä, että mihin tällä Voimavarha-hankkeella tähdätään, niin tässä on nyt sitten se työmaa. Eli tässä on kuvattuna koko se kirjo plus sitten se, että mitä perheet itse asiassa itse toivoo, joka on niin kuin mun mielestä tässä hankkeessa semmoinen merkittävä lisäarvo, mitä ei ilman hanketyötä varmaankaan pystyttäisiin läheskään sillä tavalla huomioimaan meidän niin kuin omassa sisäisessä kehittämisessä. Tässä niin kuin voi vain sanoa, että todella niin kuin lämpimästi toivotan tämän hankkeen tervetulleeksi kehittämään tätä työskentelyä. Ja esimerkiksi sitä, että paitsi kotona asumisen tukeminen, niin millä tavalla me pystytään tekemään niitä sellaisia kokonaisvaltaisia palvelutarpeen arvioita. Että ne ei ole pelkästään niin kuin yhden lainsäädännön näkökulmasta tehtyjä arvioita, vaan siinä ihan oikeasti arvioidaan sitä lapsen ja perheen palvelutarvetta kokonaisuutena ja pyritään vastaamaan siihen sillä tavalla, että myöskin se apu, mitä annetaan, olisi sellaista, joka ihan oikeasti iskisi siihen perheen arjen ongelmiin ja helpottaisi sitä elämää sen lapsen kanssa niin, että lapsi pystyisi asumaan kotona. Kyllä. Ja tuossa niin kun, tavallaan kun tämä palvelu niin kun valikoima on niin moninainen, eikä välttämättä sitten ole ihan taattua, että kaikki meidän niin kun ammattilaisetkaan tunnistaa kaikkia palveluita, mitä kunnassa on tai mitä tuolla kolmannella sektorilla on tai mitä meillä itselläkään on meidän organisaatiossa, kun on niin isot ja uudet organisaatiot, niin kyllä sitä niin kuin väistämättä sellaisia niin kuin pohdintoja omassa mielessä käy sit siinä, että onko siellä niin kuin, jos perhettä kuullaan aidosti, niin saadaanko me sitten nopeammin niin kuin kiinni siitä, että mikä on se oikea palvelu. Vältetään ehkä sitä sellaista niin kuin palveluiden päällekkäistä kasaamista, joka saattaa myös se osaltaan kuormittaa perhettä, että siellä on palvelun päällä, jotka ei sitten kuitenkaan niin kuin vastaa oikeasti siihen, mitä se perhe niin kuin aidosti tarvitsisi. Että tavallaan se sellainen
kovin herkällä korvalla sen tarpeen kuuleminen ja pohdinta yhdessä, niin mä uskon, että se tuottaa myös niin kuin pakko välillä miettiä kustannuksiakin, niin kyllä se varmaan niin kustannuksiinkin vaikuttaa, että osuu kerralla oikein se palvelu. Joo, tätä samaa piti Sari todeta kanssa, että se, että ei tarjota päällekkäisiä palveluja tai ei tarjota palveluja, jotka ei oikeasti auta siihen palvelutarpeeseen, niin se on kyllä merkittävä kustannustekijä myös. Mutta tässä teille nyt niin kuin yhdessä kuvassa tämän hankkeen työmaa. Ja, tämä oli meidän lyhyt johdantomme tähän hankkeeseen ja omalta puoleltani toivotan oikein vaan paljon onnea ja menestystä hankkeen työskentelylle. Tämä on erinomaisen. Tämä on hyvin valmisteltu ja tämä on tarpeellinen ja kiinnostuksella kyllä seurataan sitä, että mitä te saatte aikaan tai mitä me saadaan aikaan. Yhdessähän tätä tehdään. Nimenomaan tätä tehdään yhdessä ja tähän tarvitaan niin kuin aika laajasti yhteistyökumppaneita ja myös sitä johdon sitoutumista, että esihenkilöt lähtee mukaan ja kaikki, ketkä on osallisia, niin sitoutuvat sitten, koska tarkoitushan tästä on kuitenkin niin kuin luoda pysyvät toimintamallit meille Varhalle, ei mitään hankeaikaista toimintamallia, vaan ihan pysyvä pitkäkestoinen malli, jolla sitten jatketaan työskentelyä myös hankkeen päättymisen jälkeen. Hyvä. Me taidetaan Sarin kanssa nyt kiittää. Kiitos oikein paljon Sirpalle ja Sarille ja täytyy sanoa, että mä olen tosi iloinen siitä, että Sari ja Sirpa olette tosi tiiviisti tässä hankkeen valmisteluissa ja myös näissä kaikissa toimenpiteissä ollut mukana. Ja kuten tuossa totesitte, niin se on juurikin näin, että siis työmaa on iso, vaatii paljon sitä organisaation sisälläkin niin kuin ammattilaisten välistä yhteistyötä ja niin myös tässä kehittämisessä, niin se ei todellakaan ole niin, että me hankkeesta toteamme, että tällaisia toimenpiteitä ja näin ne tehdään, vaan nimenomaan se täytyy niin kuin nousta sieltä työn arjesta niin, että ne mallit istuu siihen arkeen ja on myös niin kuin realistisia ja mahdollisia toteuttaa ja saadaan sovittua semmoisia niin kuin selkeitä yhteisiä toimintamalleja. Meillä on tulossa meidän Voimavarha-hankkeen seminaari, perheille suunnattu seminaari 30.9., kuten Linda tuossa jo aikaisemmin mainostikin. Viestiä tästä saatte laittaa eteenpäin. Ihanaa, jos jaatte tietoa tästä perheille, joita tämä asia saattaisi koskea tai ketkä saattaisivat tästä olla kiinnostuneita. Se on oikeastaan tämmöinen meidän startti sille perheiden kanssa tehtävälle yhteistyölle. Eli siellä esitellään hanketta vähän saman tyyliin kuin tässä, mutta sitten siellä annetaan myös perheille tämmöinen kysely, mihin toivotaan, että perheet vastaisivat ja kuvaisivat vähän sitä nykytilaa ja niitä kehittämisen kohteita, mitä sieltä nousee. Ja sitten kysytään kiinnostusta siihen, että haluaisiko osallistua tällaiseen perheiden kanssa tehtävään työpajatyöskentelyyn, 3 kerran työskentelyyn, jossa sitten lähdettäisiin syventyä näihin teemoihin pikkasen syvemmin ja ne tapahtuisi verkon välityksellä. Eli sieltä tavallaan mainostamme myös sitten tätä työpajatyöskentelyä, missä perheillä on oikeasti mahdollisuus siihen, että heidän ääni tulee kuuluviin ja mahdollisuus lähteä vaikuttamaan ja sanomaan niitä omia mielipiteitään tällaisessa foorumissa, jossa voidaan sitten lähteä asioita oikeasti työstämään ja kehittämään ja tulee kuulluksi. Usein marmatetaan somessa, mutta nyt saa luvan kanssa tulla sitten näihin työpajoihin pohtimaan niitä asioita yhdessä. Haluan meidän hanketiimin puolesta kiittää lämpimästi siitä, että olette tullut mukaan tähän meidän seminaariin. Kiitos Sofialle puheenvuorosta, kiitos Sarille ja Sirpalle puheenvuorosta. On hienoa, että ollaan saatu teidät tähän meidän hankkeeseen ja seminaariin mukaan. Ja yhteistyö jatkuu, olemme yhteydessä ainakin sitten Varhan työntekijöiden osalta niin näiden työpajojen
suhteen ja sitten myös yhteistyökumppaneihin yhteistyö tässä pikkuhiljaa lähtee etenemään.